punaista valoa. Ja näin, eräliikkeellä ilman. Turhanen kärkee. Poikka kakkonen Looper Irri. Kierrokselle tiukkaa vääntöä edelleen. Kurhonen kädet kunnittaa, kun Hotto kolman. Ja Irri nähdään päivän semifinaalista samoin. Kurhonen hoittaa kolmas Looper neljäs. Ja Iisoen viides. Mun laukussa on. Tässä on toinen kamera, vanhempi kamera jos se on.
Se lähdetään viimeiselle kierrokselle edelleen Panemottonen kärjestä. Hahti kakkonen, Lober, kolmas, Kaapeosmo, neljäs. Tästä erästä mukaan päivän sedin finaali. Patemustoneen Mara Mello Racing Team. Ja Hampi RHR Team. Ja Lape. Paikka on kereen Lakkoolissa. Erittäin järkevä. Oi, siitä nyt ohi vaan. Kärjessä Toomi Anttila, Lober 2, Arkka 3. Voisiko se olla, että ne ei käy ne patterit siihen kameraan? Tää seuraava on sitten tarkistaa. Sitten homma tiivistyy, reilu kierros jäljellä. Tomi Anttila vastaa Arska Kukko, Kukko Racing Team. Tämä on kohta kolme kauppa. Kohta tullaan kylki kyljessä. Ja näin se on, että Tomi Anttila vinee tässä Tervi-Vinni-Kartta. Kolme. Minä Kartonen, kolme.